Hey. Yo. Hey. Mitäs tarvitaan vielä? No, jos tällainen squad leaderinä saan ehdottaa, niin mä toivoisin toi assist rifle, assist auto rifle mani, tai sitten ammo carrieri tai ammo bearer. Koska me kuitenkin poltetaan niin kuin ammukset läpi aika nopeasti. Se voi olla. En itsekään arvaa, mitä tässä mahtaa tulla, mutta voi olla, että lyijyä menee. Kunhan muistatte ampua sitten edes jalkoihin. Ei ammuta siviilejä. Eikä ainakaan päähän. No, nyt lienee kaikki valmiita. Meillä on paikalla. Jas. Niin monta ihmistä kuin ilmoittautukin. No sepä kesti kauan ruveta saamaan tota missiofilua. Niin mennä hetki, kun se loadaa sen ensin sinne palvelimelle. Ai. Alkaa vasta sen jälkeen käsittelee niitä pelaajia. Joo. Legio Patria Nostra. Aika kivan näköinen mappi. No. Peli heitti yhtäkkiä taustalla. Tää on ihan helvetin kiva mappi. No joo, tänne voisi itsekin vässäillä jotakin. Tääkin on semmonen tankkipataljoonan näköuni. Kartta. No tietyiltä alueilta, mutta toi metsä on aika tiivistä sitten. Okei. Okay. Joo, mä en kerinyt. Mä kävin jotain tuhtailemassa täällä, niin mä käyn vielä metsän puolella. Aika matala mappi. Ei ole paljon sellaisia korkeita pisteitä. Kieltämät. No siis varsinkin noi tasankot tuolla. Ne on kyllä. Se on tankille unelman maailmaa. Mitäs tää? Joo, kaikki on vissiin loadannutkin. Jup. Voiko continue painaa ihan? Voi painaa, mä vien sitten meidät mappiin, kun no. Homma etenee. Juo vähän vettä, niin aloitetaan. Anteeksi, no, juon vettä. No nyt on hieno kaupungin nimi. Anteeksi, no. Juon pirkkaolutta. Tämä täällä. Mä en oo nyt niinku Juku ja mä en jaksanut opetella mitään hienoja teppejä näille hahmoille, mutta muutenkin tota noin, jos tutkin näitä muitakin kaupungin nimeä, niin saattaa huvituttaa vähän suomalaisia, koska tän mapin on tehnyt suomalainen jäpä. Ai jaa, no niin, no sittenhän sehän selittääkin. No, on tuolla pura tuolla. Niin tuo, täällä on Masakali. Joo, te voitte ihmisemään ottaa sitä autokalkoa. Hei, teillä on tehtävänä lähteä tekemään iltapartiointia täällä meidän alueella. Te olette lukenut taustat, jos teitä kiinnostaa, mutta tiivistettynä täällä hengailee semmoinen Polohasama-niminen järjestö, joka on aika ikävä sille, että ne tykkää pommitella teitä ja tykkää kiusata siviiliväestöä ja muutenkin on silleen aika anti länsimaalaistyyppinen setti niillä menossa ja oikeastaan anti kaikki meininki melkein, paitsi jos kuulut itse niihin. Hänellä on käytössä aika paljon käyttelevät toiminnassaan miinoja, autopommeja sekä myöskin itsemurha pommittajia, joten muistakaa pitää silmät auki koko ajan, kun liikutte tällä alueella. Tämä ei ole missään nimessä niin kuin safea aluetta liikkua, mutta me kuitetaan kuitenkin viedä tätä maata siihen suuntaan, että tämä joskus voisi olla silleen, että voisi ajaa ilman luoteliivejä täällä. Teillä on tosiaan nyt osunut tehtäväksi lähteä tälle iltapartioinnille. Kello on 4 tuolla pelissä ja päivä on 4.7.2020. Teidän
matkalle osuu tommonen kaupunki nimeltä, tai kylä nimeltä Miami. Ja tota noin, siellä on asustella meidän yksi paikallinen tiedonantaja, joka on antanut meille luotettavaa tietoa siitä, että mitä tällä alueella oikein tapahtuu. Hänen nimensä on Jim Bono, ja todennäköisesti tunnistatte hänet punaista Hawaii-paidasta. Ja hän polttelee vesipiippua, mitä todennäköisemmin kämpässään. Käykää jutustelemassa hänelle, kysykää vähän, mikä on meininki täällä niin kuin alueella. Ja koittakaa saada vähän kiinni, että onko hänellä mitään infoa siitä, mitä täällä alueella tapahtuu tällä hetkellä. Tiedonantaja jututtaminen on varmaan tulkihomma. Joo, se... tai se pitäisi olla tulkihomma, mutta kun se homma ei toimi, niin se on ihan sama nyt. Sillä voi jutustella kuka tahansa. Jos vaan larpataan, niin tulkki menee potkimaan. No, katsotaan sitä sitten. Sillä ei ole nyt oikeasti väliä. Mä olisin käyttänyt sitä vähän muihin hommiin, tuota kielihommaa, jos se olisi toiminut, mutta... Ei siinä, tota noin... Päätte jutustelemassa hänellä ja jatkatte siitä sitten hommia, ellei toisen käsketä tai jotain jännittävää selviä. Teillä on käytössä kaksi tota noin, humveetä, jossa toisessa on mountattuna 50-cali M2 Browningi. Toinen on vähän enemmän tämmöinen lavamallinen, niin jos saatte vankeja, niin saatte ne helposti sinne kyytiin. Tuodaanko me siitä vangit takaisin tuonne FOPille? Joo. Otatte niitä mukaan ja jos ei taas toisi ilmoiteta, niin pidätte niitä siinä autossa kyydessä. Jos pistätte ne hyvin lipusiteisiin, niin kyllä ne siinä autossa pysyy, että ne ei siitä sitten mihinkään pääse pakenemaan. Ei kannata sitä miettiä. Tehän osaatte niitä nippusiteitä käyttää kyllä. Kyllä. Muistakaa, että me ollaan täällä tuomassa turvaa noille siviileille eikä tappamassa niitä. Eli jos joudutte kohdistamaan voimaa siviileitä kohti, niin koittakaa nyt pitää ne hengissä. Eli osumia jalkoihin, tämmöistä niin kuin non-lethal stopping-meininkiä siviileitä kohtaan. Tietysti jos joku nyt hengailee aseen kanssa ja alkaa teitä oikeasti osoittelemaan ja ampumaan kohti, niin sitten teette mitä vaaditaan. Ja se on muuten ihan tavallista, että siviileillä on täällä aseita, koska täällä on ollut kova sisällissota. Mutta vuosina 2009-2013. Ja siitä on jäänyt paljon aseistusta tänne siviiliväestölle, että se on ihan tavallista, että näkee jonkun kantelemassa AK:ta. Mutta niin kauan kuin se ei ala meitä ampumaan, niin otetaan vatautte. Niin, voitte ottaa sen aseen siltä kyllä haltuun. Se ei ole luvallista tässä enää niin kun pitää niitä aseita. Me ei olla saatu niitä kaikkia vielä pois, niin kuin vaan siviiliväestön luota. Että, tota noin, jos uhkaavasti käyttäytyy, niin ottakaa se ase siitä talteen. Vangiksi ei kannata ottaa ihan pelkästään sen takia, että on ase, vaan siihen täytyy sitten löytyä jotain muita syitä. Mutta sä sanoitte, että ne on laittomia nytte. Niin eikö ne pidä ottaa aina talteen, jos me nähdään sellainen se ase? Joo, siis ottakaa ase, mutta siviilejä ei välttämättä ole pakko pistää paketti. Entä jos se rupeaa hankalaksi? Sitten pistätte paketti. Joo, ettei tarvitse välttämättä niin kuin ruveta ampumaan meitä kohti, mutta ole maassa. Jos käyttäytyy uhkaavasti, niin on lupa pistää paketti. Ja tuollain metagaming mielessä, niin toi, jos me nähdään niin kuin siviilejä, mä en tiedä kuinka paljon sä oot niitä tuonne laittanut aseiden kanssa, niin kannattaako meidän sitten lähteä niin kuin kaikkiin riisuun aseista? Käytätte tilannetajua. Kuitti. Joo, nyt vahvasti tässä. Täällä pitää toimia vähän silleen tilanteen mukaan. Tää on vähän niinku tota noin, jos mietitte puistopiknikillähän ei saisi, tai siis piknikillä nimenomaan saa juoda alkoholia, mutta sit jos sulla ei ole piknikkiä, niin sä et saa juoda alkoholia, mutta jokaista ikistä puistossa juojaa ei kuitenkaan pidätetä Suomessakaan. Niin käytätte vähän tämmöistä tilannetajua. Roger, roger. Ite oot ikinä. Joo,
kysymyksiä. Toi, onko meillä jotain IDAPin kanssa, jotain yhteistyötä tai tekemistä? Ei meillä silleen. Että ne on vaan niinku täällä hengailemassa tai parantaa maailmaa. Kyllähän me niitä siis autetaan ja pysytään hyvissä väleissä niiden kanssa, mutta ei niinku... Meillä on jotain yhteistyötä niiden kanssa, mutta ei silleen niinku... Ei pitäisi koskea teitä. Niinku... Roger, roger. Niin joo, tuolta tulkista mieleen, että onko tässä saarella yhtään meidän lisäksi, joka puhuu suomea, vai täytyykö aina pistää enkku? Puhutaanko me suomea tässä? Me puhutaan ranskaa, eikö? Niin, mehän puhutaan ranskaa tässä koko ajan. Miskuusi. Bonjourna. Hon. Mitä on tämä suomi, mistä sinne puhut? Eli toisin sanoen ei tarvitse enkkuu, ellei toinen puhu enkkuu. Ei kai. Asia piffe. Emme puhuta mitään muuta kuin ranskaa. Ei jaksu ainakaan ennen Zeus-missuissa siis puhunut englantia. Siinä mielessä. No niin, nyt on ollut niin helvetin sekava briefingi, kun mä oon taas miettinyt tää aivan päin helvettiä, niin lähdetään sinne kentälle. Ja kun mä mietin vaan, että... Ah. On. Kun pihaisee silleen mua, guze, se lahaisee. No nyt se vittu toimii. Kuuletteko tämä mut ihan vitu sekavasti? Ei. Ihan normisti. Nyt vittu ei se sitten toimi. It ain't working. Ai se ei toimi, niin on niin vetin. Mistä vetossa puhuu? Ja sit jää garplaa se sun puheen vaan semmoseksi. Niin. Joo, pitäis. Joo. Hausa ja friends. Lukee mulla ainakin noissa. Joo, jostain syystä. Miks mun mielä käsin on? Onks suakin pintattuna T? Ei kun T on siis agre-animaatio, se kuuntelee radio. Se ottaa niinku radion naamalle ja kuuntelee sitä. Se voi ottaa sieltä pois. Se ei ole siis, se on erikseen pustotalkista tai näistä. En niin, mutta siis vaikuttaa niin, jos tota no niin. Jos teillä nyt sattuu olemaan direct puhuminen niinku laitettuna teehen, niin käykää pintaamassa se kuunteleminen pois. Huomattiin se Jukun kanssa tossa. Joo, mä huomasin just tänään. Miksei mun tota... Juku, pistä sun selässä oleva iso setti, niin pistä se kolmoskanavalle, tai kakkoskanavalle. Iso setti. 117 app. Tehnyt kuin käsinaamalla. Mikäs toi on kolmannen radion niinku toi... Se on Alt-T. Eiku Alt-Tabi. Tai Alt-Caps Lock. Eiku niin, Alt-Caps Lock siis joo. Famas. Mut sähän voi vaihtaa sen kun... Ah, joo. Sitten vaan saada toi selvyydellä. Niin kolmoskanavalla 11. Kakkoskanava. Niin pitäis lukea HQ siinä näytöllä. Täällä on miehistöllä 343 ja sitten tota noin team leadillä, medikillä ja squad leadillä on 152 vielä. Eli jos tarvitsee puhua team leadulle, niin 152 muussa tapauksessa 343. Ja kun te voitte se tuppaa sen, niin kun, jos te haluatte jakautua kahteen 343 kyyppiin, niin... Aha. Eli annetaan olla muuten sama kannu, mikä siinä on. Mm. Joo. Joo siis, niin se olisi medikki. Joo. Joo, pitäis se 152 sivan ykköskanavalla. Joo, kun mä huomasin, että mulla on näköjään oletuksena 343. Joo, niin se kuuluukin olla, sä juttelit sen kanssa niinku noille sun tiimiläisille. Kellä muilla ei oo 343. Muuta kuin se 343. Mhm. Eli ignore kokonaan vaan 152. Joo, nyt se on oikein. Mä en sitä muuta kuin toimintaa pojalta. All right. Huomasin, että meidän autot on tuolla Northin puolella, Northwest. Ei mitään pojat, heittäkää kypärät päähän. Onks meillä kypärät erikseen? Teillä on liiveihin laitettu kypärät.
ainakin itsellä oli. Tarvitaanko ne kypäriä? Näköjään. Suosittelen laittamaan. Joo, mulla on itsellä 2 fragia ja 1 white smoke. Joo, käytetään. Meillä on siis tosi rajallinen tää meidän kalusto, niin käytetään sit viisaista. Aha, joo, tää fam... jos meidän pitää suppressa tai jotakin, niin sitten mursu hoitaa sen. Niin ja... meidän ei tarkoitus ole taistella, vaan partioida pelkästään. Niin, et jos niin. Tulee semmonen tilanne, niin mursu on se, joka painaa liipasinta ja niitä... Selvä! Ja lähes he sitten sinne autoille päin. Ne oli jossain vestissä päin ilmeisesti. Northwestissä. Mulla on sitten mursu kannossa niitä sun softpäkejä. No tarvit lisää. Ja tää famasi Zeroingi on tuo 300. Sitä ei saa alemmas. Center of Massiin, niin se riittää osumaan. Joo. Lähietäisyydelläkin. Päähän ei tähdätä muutenkaan nytte. Koska älkää menkö vielä autoihin. Tulkaa sinne tähän, niin tehdään pieni suunnitelma, loppubriefi vielä. Eli vieras toimii meidän tulkkina, sä hoidat sit puhumisen siellä, kun me päästään silleen, mikä jouni olikaan nimeltään. Ja. Ja sitten toi sieni oli ammokarrier, eiks ollut? Joo. Ja. Mikäs spate oli? Mä oon assistant autoryhmän, tai niinku. Okei. No, te ootte sitten toi, sanotaan vaikka, punainen tiimi. Jee. Ja muuttakaa valkoiset ittenne siniseksi. Te toimitte sitten niinku iskujoukkona, niin sanotusti, jos meillä tulee jotain kontaktia. Ja meikäläinen pysyttelee sillä lailla mukava turvallisella etäisyydellä kaikesta vaarallisuudesta. Toi sininen ottaa ton hummerin, missä on 50 kaliberinen. Ja punaiset menee sitten tänne vankila-autoon niin sanotusti. Ja sitten pikainen radiotsekki, että kaikilla toimii. Radio. 3-4-3 tsekki. 3-4-3 kuuluu. Loistava. Tuuks sä joku etupenkille vai et sä näet vähän paremmin? Joo. Mitä sieltä huudattaa? Sieltä sanotin, että pidetään silmät auki, että kaikkea mikä liikkuu. Yes. Me mennään tällä M2-hummerilla edeltä ja meidän kanneri voisi pysyä koko ajan siinä, että on valmiina ampumaan, jos tulee joku tilanne. Mm-hmm. Joo, mä käyn hyvin äkkiä tuossa ulko-ovella ottamatta noukkimassa. Mä tulen välittömästi takaisin. Joo. Oliks meillä GPS-iä kenelläkään? Sulla varmaan vai? Onko jotain nopeussääntöä? Laitoin 40. Ei ollut GPS:ssä. Okei. Okay. Joo, edetään 40. Sit tarvii... Ei, mulla on tässä auton kuskina. Joo, autossa on GPS:ssä. Tyköhän meen... Mistä me... Mitä? Ohittavaa. Onpas niin oudosti laitettu. Tai ihan järkevästi se varmaan. Vaikka me siniset mennäänkin tässä edellä, niin pitäkää teki silmiänne auke. Kaiken mahdollisen varalta. Jos näkyy jotain epämääräistä tienvarsin varrella, niin se voi olla IED tai jotain muut vastaavaa. Kuitti. Ja kuskeilla on muuten sit GPS. Oikee Control M. Sai sille. Rekka. Oho. Vaarallista. Ennetään vähän. Se on vaarallista. Väistetään, ettei käy mitään epämääräistä. Joo.
Jos siitä muuten avaa sen ikkunan, niin näkee vähän paremmin sinne, kun se reuna, jos se yläreuna ei ole niin paksu. No se, mut sieltä tulee myöskin luotia paljon äkäsempään. Täällä on kuuma. Laitan ton nopeuden 30, kun tuntuu, että menee liian nopeasti, että näkisin jäädeitä kunnolla. Okei, me ollaan nyt jossain kylässä, niin pitäkää silmät auki. Mä pidän silmän tietsä, niin silmää käännän, tee tota. Joo, mä kattelen niinku noita. Ja varsipommeja. Joo, siis mä kattelen sitä kyllä kans, mutta te voitte tätä muut varmaan kattella sit niinku ympäristöä. Onks rauttis tullu vielä takas? Jotain. Täällä on käynyt haaveri. Niissä meidän piti päästä mennä vasemmalla. Nää on kyllä tämmösiä niinku ehdotuksia nää tiedät täällä. Mhm. Mikä meni väärään suuntaan? Menitte. Piti kääntyä vasemmalla. Valaden jälkeen vasemmalla. Dadi täältä taas. Joo. Rupesin just kattamaankin peiliin, että ei näkynyt meidän kumppaneita tuota takana. Joo, Rauttis, katsel sä sit sinne vasemmalle siitä ikkunassa, et... Rauttis on tekis. Löytetään taas oikein. Eiku, onks Rauttis? Ei Rauttis joka tekis. Näin. Kuuluu hengittelyt aika hyvin Rauttis sieltä. Perkele. Joko nyt? Noni. Joo. Jees, punainen on meidän takan. Jatketaan. Ai miss? Aa, ne tuli sieltä sivusta. Mä katsoin tätä puolella peiliä vaan. Ja pidetään tosiaan nopeus siinä 30 ihan vaan tievarsipommien varalta. Sun muiden miinojen. Muit. Kannattaa pidetä pieni turvavälikin. Joo, pidetään turvaväliä. Pysykää semmoitteen noin 20 metrin päässä. Ja, aika hyvä turvaväli oli jo. Alright. Se olisi kiva, kun mäkin näkisin tästä peili. No sä et näe siitä vai? Se on just tossa, ton, mikä toi nuo rungon takan. Nopea auto tulee edestä. Ehkä sitten jos sä avaat sen klasin ja katot, niinku pistät aseen siitä läpi. Niin sit saattaa, mut sit se saattaa lähettää sun itteskin. Okei, yritti tehdä kohti. Ei se renderoi mulle, mulla on ainakin sen verran low-asetukset. Tai pitäis sen kyllä niinku PIP-asetuksen mukaan kyllä. Ei se vaan renderöi nyt. Se voi olla, että se on kuskeille sit niinku prioriteettinen peili. Mä luulen kans. Saattaa olla. Mä en tiedä, kannattaako sitä asetta pitää ulkona siitä ikkunasta, ettei joku tulkitte sitä väärin. No joo, mut en mä näe sit kauhean hyvin tästä. Joo, okei. Okay. En tiedä, milleen Aksu on sen suunnitellut, että provosoituuks nää vai ei. Jos sä toiraat, jos zoomaat tota, painat miinusta tyyliin, niin sä saat sillai niinku vähän paremmin nähtyä sieltä ikkunasta. Kun se kartotiu nousee. Auto. Westissä. Joo, se on pysähtynyt. Tää yläraami on tiellä, niin mä näe, ellei mä pistä asetta ulos. No, älä pistä asetta ulos. Selvä. Kannattais varmaan high alert, tai saattaa olla joku muinen. Joo, toi pysähdytään vähän etäämmällä tästä. Meidän edessä on auto, mikä on pysähtynyt. Se saattaa olla vaan kritsannut. Se, joo, se on sisällä. Joo. Joo, jatketaan matkaa sittenkin. Älä mene liian lähellä. Joo. Näin vissiin hirveän hyvin osaa ajella täällä. Sen verran näkyy kolareita. Kuulostaa normaalilta.
kattelin, mittailin tuossa briefingin aikana, tai kartassa, että 25 kilosaa toi ampuminen. Laukauksia. Asemmalta laukauksia. Sautista. Sautislaukauksia. Näkeekö skanneri mitään? Ei. Wow. Ajetaan tien varten ja mennään tutkimaan. Onks täs hyvä? SPG. SPG:llä vauton kyydissä. 207 asetta. SPG lava auton kyydissä jossain päin vissiin. 207 asetta meidän kohdasta. 207. Rakennuksen muuri vieressä. Alright. Ei ampuja eikä kuljettajakaan näyttä oleva. Näetkö sä tästä tonne kuin hyvin? Näen kovin hyvin. Okei, okay, aja sieni vähän eteenpäin sillä että kannari näkee. Sano sit kun näet jotain. Kaksi tyhjää taistelua neuvoa. Okei. Okay. Jäädään tähän. Ulostaudutaan autoista, mennään tutkii tilanne. Kanneri pysyy. Selvä. Ja medikki voisi jäädä kans tähän kannerihollelle. Selvä. Punainen voisi mennä vähän tonne vestiin päin, tonne mettikköön. Me mennään sienen kanssa sitten tästä rauhassa. Selvä. Tonne kukkulalle varmaan. Minkin. Kukkulan kuningas. Ehkä meidän ei kannata olla ton kunnerin edessä, jos sieltä näkee, tuleekin jotain. Ja muistakaa, että jos pyritään ampumaan sitten vaan haavoittavia laukauksia tai varatuslaukauksia, ellei tilanne sitten pahasti eskaloidu. Siviili, pikappi ja rekka. Siviiliauto tulee taas. Mä en lähde suunnasta nykypäivänä.
kuuluu ajoneuvo. Siviili. Joo, tuolla takana. Täällä on paljon siviililiikennettä. Mhm. Totta puheen Afrikassa olisi varmaan vielä enemmän. Voi olla. Todellisuudessa. Joo, en tiedä lainkaan. En paljon tiedä Afrikasta. Okei, me saatiin informaatio, että siellä on Polo Haramin tyyppejä tuolla kompleksissa sisällä. Eli sieltä voisi nyt sitten rautaja vieras ajaa vähän lähemmäs, että saa parempaa tulitukea tänne. Skipenkille. Asia pihvi. Ja näihin kavereihin on sitten tulivapaa, näitä ei tarvi ottaa vangeiksi. Varmistin tältä siviililtä, joka täällä oli. Me edetään nyt ensiksi sisään ja katsotaan mikä tuo on todellinen tilanne. Mut varautukaa siihen, että joudutte ampumaan. Selvä. Ei, selvä. Millain päin sä haluut tän? Mä ees vaikka tuon talon nurkalle. Joo. Tätä on aika hyvä. Joku maas. Yllätys. Onko teillä medikilt tarvet? Ei. Sanoiko se ei? Sano. Sieltä vois... Joo, mä ajattelin kans. Sieltä vois Mursu ja Pate tulla lähemmäksi rautean. Vieras voi pitää vielä silmällä tilanne. Selvä. Selvä. Hei. Tuutte muurista sisälle, niin tota oikealta puolelta tuutte sitä muurin reunaa. Muurin reunaa pitkin tänne pidemmälle. Mä en aika arvannu, et... Mursumaansa. Et voi vittu. Op, mistä? Yks maas. Hienoa. Päähän osuivat. Joo, napsakka laukaus. Hetkinen, onks mun mikrodakiri? Ei oo. Joku on pystys. Hienoo. Murs on pystys. No oi! Mikäs on tää?
Tuolla on... Joo, mikä se on? Oikea muuria pitkin se on. Minä. Sieni maassa. Katolla. Oli yksi. Saattis. Hmm? Saat vielä pystyis vai? Juu, ei mitään. Hyvä. Ei se toista ollut. Ei ollut tänne. Clearasitteko te punainen molemmat ne talot? Joo. Tai kaikki kun... Hei, me ei katso. No. Tuolla tommonen navettaosuus. Käytän se kattoo nopee vielä. Selvä. Hmm.
Odottaa. Näkiks kukaan, että tästä olisi lähtenyt joku kaveri juoksee karkuun? Juoksee epäilyttävästi vestiin päin. Vestiin päin. Sitä ette voinut mainita. Totta. Juokseeko ase kans? Ei. Se oli aseeton, kun se juoksi. Laitaks Rautis mulle saliini? Selvä. Aha, saat sitten maassa. Kuinka pitkällä se menee? Ja lähti juokse aikaa sitten jo. Aivan. Siinä alussa, kun te menitte tuonne. Selvä. Ei mitään, mä otan yhtä kommentoa. Joi. Tonninen pitäis riittää joksikin aikaa. Jees, kyllä se varmaan. Se on paton. Mun näkyy vaan sieni naamallaan jostain syystä. Tää? Sä oot naamalla haavoittuneena mulle. Entä nyt? Et enää. Joo. Hodansi vasta nyö, mulla on päkki mukaan. Mikä päkki? Personal aid kit. Yhy. Mä hakee se toisen auto. Ei mitään, joo. Meidän koordinaatit ovat seuraavat 1, 3, 4, 1, 0, 8. Täällä on se. Mä sammutan sen. Autoihin vaan ja toinen tiimi tulee hakemaan sitten nää offroadit täältä. Mikä vittu näiden kavereiden nimi oli, mitä täällä on, tai mitä vastaan me taistellaan? Se oli tota Bolo Hasam. Se on niinku Boko Haram, mut Bolo Hasam. No niin, sen takia mä sanoinkin koko ajan Boko Haram. Saatana jekku oikein. Aivan herra mieläistä. Niin ja tää Bolo Hasami oli vissi, että aina kun nähään ne, niin ammutaan takas. No ei, niillä varmaan univormoja päällä on, mutta... Niin meidän pitää niinku saada varmistusta targeteista ensiksi. Joo. Että ei oo mitään conventional warfare-toimintaa. Että ne saattaa ihan hyvin olla pukeutuneen siviileiksi ja saattaa kannattaa Bolo Hasamiin. Just. Nyt sä muistit sen. Nyt mä muistin sen, kun mä tarpeeksi kauan sitä änkytin itselleni. Ei muista klippailla välillä serkupeilla. Aha, sieltä tultiin hetkinen. Mihin suuntaan me tästä tultiin menossa? Siviili. Wow! Wow! No niin. Jumalauta! Olehan nyt ihan rauhassa. Tiedätkö kukaan vahinkoa? ei näy siltä. Joo, mennään tätä suoraan vaan tänne. Joo, mä tarkistin justiin.
kyllä mulla klippejä tulee, älä huule. Ja mullakin on rekordi päällä. Näissä kohtia me joudun aina taistelemaan vähän sen kanssa, että älä huuda mitään huonoa makuun menevää läppää. Edespäin näkyy joku uraali, mikä on ajanut mettään. Mm-hmm. Joo, ja sekin pakittelee, että jos on siviili vaan. Hei, ajaaks joku muu, että mun tarvii afkaan niinku joku... Joo, oh, rauta, hyppää rattiin. Selvä. Tosiaan ajellaan 30. Sä saat dellist sitten laitettu päälle tai pois speed limitteri. Ja sit control hiiren rullasta säätää sitä speed limittiä. Mulla ei ainakaan ruudusta näy mitään. Mitä tietoa, että mikä on käytös. Et kun on control päällä ja hiiren rullaa vai pyörittää. Ainakaan vielä näy miinoi. Backki. Joo. VP. Haluatko sä takas kuskiks? Mitä joku sanoo, jatketaanko samalla kuskilla vaan? Mennään vaan samalla. Ei se oo... Eiku hetkenä. Tuo on käärme. Vittu mä luulen, että se on miina. Eiku se vaan oli paikallas. Käännytään tästä sit vasemmalla. Jaha. Ja sit risteyksestä vielä vasemmalla. Ok. No. Vasemmalle. Vasemmalle. Joo. Sitten jatketaan vaan suoraan ja käännytään oikealle. Joo. Aika surkeasti täältä kyllä näkee sivulla. Vaikka sä vedät niinku miinus... Stoppi. Siihen pyydetään apua. Joo. Sieni meppä hoitaa. Päivää. Mitäpä teillä? Nouskaa... Oi! Perkele. Mun sattuu. Korjatkaa punainen itsenne tai itse asiassa rauttis tuus vähän fiksailee meidän punasta.
Joo, mä sammutan tämän moottori tästä. Fueli tota meni ja... No mä... Joo. Sitten tulee toinen siviili. Sulla ei onneksi oo ku pikkasen bleeding. Joo, tota... Tää on vähän... He tarvis vararenkaan autoon. Onks meillä on... Toinen puoli. Armaa sieltä tapahtuu. Mitä teillä siis? Tuliks teille pakuperää? Siis, joo, pakuperää. Se paku mikä tossa oli. Niin... Joo, aivan täysin. Siivit vähän niinku kaahaa aika hurjasti. Tota... Siirtäkää ne toi kummeri pois tosta, niin... Siirtäkää jonnekin tonne kivikoille. Laitatteko siinä aukseen se toisen auton, jos se on nokka tänne päin? Ei se oo. Ei oo. Antakaa olla vaan. Joo, tosta hummerista valuu bensat pihalla. Joo. Mistä nää on saanut ajokorttinsa? Ei niitä taida olla täällä tässä maassa. Tähän maahan tarvitaan korttikouluja heti. Niin, joo, se on kunnossa. Joo. Joo, noin Aida. Punainen auto on samatien. Aidapin tyypit pyysi tosi varmasti. Mitään ei tapahtunut. No niin. Joo. Ai, kato. No niin, hyvä. Siirtäkää punainen se hupperi pois tieltä. Kyllä. Ja mitä? Niin. Aidappi tarvis vararenkaa vai? Joo. No, kyllä me voidaan varmaan antaa. Okay. Mä en viitti tänne jättää. Joo. Tässä ei oo bensa. Siihen varmaan ilmaantuu ne bensat. Kiitos herra yliumon. No. Varotaapas nyt. Kyllä kaahaa lujaa. Ne aijakin tehdä kukaan kauhean. On nää täällä päin kyllä aikamoisia. Mä lyön tän vararenkaan teille, niin päästä jatkaa matkaa. Joo. Mikähän toi äijä on tuolla? Ai harmi. Tää on kyttäillyt tänne pitemmän aikaa. Pojat, meitä kyttäillään. South East. Kukkula päällä näkee siluetti. Kiitoksia. Mettärajas. Joo, siinä on. Voitte jatkaa matkaa. Sääli kaverista. Tässä ilmoittelen kohta. Varokaa autoa. Wow. Mennään Sienen kanssa tutkimaan tota... Tai itse asiassa Pate vois tulla kans, tai vieras mukaan. Mennään juttelee tolle kyttäjälle tuolla mettäraissa. Pysyks vieras tykissä vai? Vieras tulee mukaan. Punainen voi ottaa hallintaa tyki. Ota sä Pate. Moko. Saattaa lähteä juokseen. Entäs medikki? Joo, sininen tulee tänne. Selvä. Tulemaan täällä kaverilla. Mä tota... Katson tuonne vähän vasemmalle Eastiin suuntaan. Kato sä sitä oikeeta sektoria siellä. Onko? Pitäis kattoo mua päin. Se lähti juokseen. Pysähdy. Siinä se vetää. No antaa vetää. Takaisin autoon sit vai? Joo, takaisin autoon. Mihin suuntaan se lähti, onko se Eastiin? Eastiin. Mitäs Eastis päin on? Täällä on Mianomi, mihin me ollaan menossa. No, katsotaan, jos tavataan siihen samannäköinen kaveri, voidaan jututtaa. Haiskahtaa. Ja pahasta. Niin haiskahtaakin. No, voidaan odottaa sit jotain. Joko täällä ei oo mitään niinku bongata, niin tuskin se oli bongaamassa. No siis Aidapin. Sitä autoa ehkä. Syystä tai toisesta. Se juoksi Eastiin päin pakoon. Okay. Joo, punainen siirtyy takaisin Savolava-hummeriin.
Juu. Sä voit olla matkustajan paikalla sit, jos joku muu menee vaikka tykkiin. Jep. Parra jäi raidaan tätä jätkää tuolla. Täällä jätkällä oli 343 radio. Ja erinäisiä medikkitarpeen. Haisee. No se oli aidappi. Sä voit tulla tykkimieheksi rautis, kun vieras afkaa hetken. Selvä. Tässä jatketaan matkaa. 30 tuntivauhdilla. Ja tosiaan odotetaan nyt sitten, että voi tapahtua jotain, kun siellä oli tää lintupongari, joka lähti vähän karkuun juoksemaan. Puitti. Mihin päin me ollaan menossa? Risteyksestä toi sitten vasempaan. Mistä risteyksestä? Odotas ihan pieni hetki. Tässä on just tie, mikä kääntyy vaselle tai jatkaa eteenpäin. Se on välittömästi meidän edessä. Paketetaan vähän ja kääntää tuon oikealle. Tai vestiin päin siis. Näkyykö sun ruudus? Tätä jatkaa suoraan ja sit käännytään vasemmalla. Näkyykö sul sen ruudus mitään, kun sä painat control-pohjaa ja rullaat sitä hiirtä? Siis se vaihtaa sitä nopeuden säätöä. Joo. Mutta kun mä ajoin pitämällä kuun pohjassa enkä tuplaveet, niin... Aha. Joo, se on vähän samaa, mutta se antaa toi nopeuden säädintää niinku tarkemmin määritellä sen nopeuden. Joo, kun mä koitin, mä pistin kontrollipohjaa ja rullasin hiirtä paljon itteeni päin, eli alas. Ja mitään ei tapahtunut. Siinä tarvii paljon deleteä, että se menee päälle. Toi... Aa. Tuliks vieras takas? Joo. Joo, hyppää sää takas skannariks. Kyllä mun täytyy vissi... Joo, turn in ensi, niin sit mä voin. Noin. Noni. Patonki kuulee. Kiitoksia, kiitoksia. Patonki jatkaa. Kyllä on äkästä porukkaa. Kun moottori takaa, niin äkkiä sivua. Jumalauta, nyt pöllyy. Ei näe yhtään mitään. Ja me ollaan patonki ja patonki. Patonki. Niinhän mä sanonkin. Ranskahan kaikki puhutaan. Miss Kuzi. Onks toi... Toi... No trenchi tuolla... Nortissa, tuossa peltojen välissä. Eikö se onkin vieto? Erikoisesti valaistunut kiviaito. Sit vaan vasen. Joo. Tarkistakaa muuten, että teillä on sitten noita cable tai same inventaarios. Eiku mitään? Joo, mulla on kaksi. Kaksi hapus. Joo, voitte ottaa autos pari ekstra. Huhhuh, meillä onkin paljon kamaa tässä autossa. Tai siellä vaan kaksi cable täyssiä. Vieras vois vaikka ottaa, kun sä toimit toi tulkkina. Oi.
Kattele skanneri sit vähän tonne southeastiin päin, kun siellä näkyy joku rakennuksen katto, ettei sieltä tuu mitään yllätystä. Ohi. Ohi. Auto takaa. Ja väärään suuntaan mentiin. Mentiin väärään suuntaan. Mennään offroadilla tosta. Ja oikealle. Joo, mua tultiin häiriköimään. Törkeetä. Todella törkeetä. Ja offroadit takana. Tulta saa mieleen. Pistä skannari tonne bestiin päin tykkiin, et kato tonne banaanitarhaa tai mikä lieneekään. Palmutarhaa. Ue. Hei, tossa on siviili. Hiiviskelee. Missä? 160. Saattu mennä jo nyppylän taa. Päädyt on siviili. Pysäytetään vaan tähän. Ja. Näyttää hiukan tutulta. No niin, kaikki poistukaa ulos ajoneuvoista. Missä te näette siviili hiipivä? Näetkö sä ton ison kiven tuossa puun takana? Mm-hmm. Joo, se oli about sen lähellä silloin kun se katosi tuohon nyppelantaan. Se on tuossa Iisissä, nyppylän takana. Joo. Onko se edelleen siellä? Katos vaan. Toi sininen, menkääs jututtaa. Sellaan. Päivä! Kaahan kaikki tänne. Päivä. Ihan pieni hetki. Älkää menkö sinne suuntaan. Hm? Kaavaan tänne näin. For reals, kaikki. Okei. Sininen, tulkaa takas. Tekoäly. Siellä et teille mitään juteltavaa löydy. Punainen, jääkää te overwatchiin tähän. Varmistakaa, ettei meidän auto ei pöllytä. No niin. Istukaa alas. Vierastuu saakin tänne näin ja rautis kans. Joo, jätä vaan noin liputtamiset, sillä mitään väliä on. Mikäs teidät tänne tuo? No, informaatio, sitä aina etsimäs. Jaa. Kuulemma sulla olisi jotain informaatiota tarjota. Niin ne väittää. Pistellaan mitä antaa mulle. Jaa. Mitä se oli se? En mä tiedä. Ostetaan jotain lahjoja. Aina niitä lahjoja löytyy. Mutta lahjat riippuu ihan täysin siitä, että mitä sulla on meillä annettava ensiksi. No. Voitte laittaa sitten tilille tulemaan taas. Tuttuun tapaan, mutta pikkulinnu puhunut aika kovia tässä viime aikoina.
No, mitäs pikkulinnut on laulanut? Vähän juttelee, että tuonne Hasamin pojat ois tästä tuonne Eastiin, niin on tuommoinen Kavju Mostapha niminen kaupunki, niin ne olisi pistänyt sinne semmoisen pienen kämpin pystyyn. Aktiivisesti hankkii uusia jäseniä siellä. Kavju... Mikäs kyllä? Kavju Moskasko vai? Mostapha. Joo, tuossa on yksi kylä sitä ennen Westissä. Vai sanoitko sä Eastissä? Eastissä. Eastissä? Mä oon joku teistä huomannut, mikä kylä kyseessä on. Niin. Semmosta. Se olisi tota noin, olisi aika aktiivisesti toiminut siellä ja kyläläiset on vähän peloissaan. No toi me ei olla, hei täällä vielä ihan hirveä tuttuja tähän maastoon, niin voiko näyttää ihan konkreettisesti meille kartalta, että missä tämmönen paikka on? No, jos te nyt tonne Eastiin katsotte, niin sinne on pieni hemmo tehnyt tommosen. Niin, Westiin. Joo, Eastiin. Ei kun mitä vittu. Se Westiin on Westissä. Kyllä. Onko ollut vähän tujumpaa piippua polteltu vai? No, kyllähän niitä aina tulee polteltua, että tämä on tapa. No, eipä siinä mitään, eipä siinä mitään. Mutta joo, miltä vaikuttaa vihollisen tai näiden aseistettujen kokoonpano? Että... Se on vissiin aika voimalla menty, että Hasamin pojat on viime aikoina puostellut sitä, että ne menee viikoksi johonkin kylään aina ja nappaa sieltä kaikki sopivan ikäiset. Henkilöt ja pienen väkisen jonnekin. Mä en tiedä minne. Eli ne ei tuo kysy, ne ottaa. Näin ne on vähän toiminut viime aikoina. Ja ne on ollut rauhallisempia ennen. No ei sitä nyt ihan niinkään voi sanoa. Tää tuntuu olevan niiden uusi taktiikka. Mitenkä onks pikkulintujen mukaan, niin onks se tällä hetkelläkin siellä on heitä vai... Onko se viimeinen alue, missä ne on iskenut? Linnut puhelin, että se on ihan eilen saapuneet alueelle, että kyllä tota noin, oikein pitäisi olla vielä paikalla. Okei, asia selvä, asia selvä. Täytyy tästä lähteä kaupoille, niin. Ei mitään, hei, me laitetaan sulle tilille. Samat vanhat tavarat, mitä totuttuu tapaa alat kuuluukin. Joo. Ja kiitoksia tästä. Selvä, mennä. Hei, hyvää kauppamatkaa, tai matkaa teillekin. Mä tästä hyppää autoa. Rautisen joku vieras maassa. Autopommi. Joku on kans maas siellä taukkaa. Mä yritän tässä nyt samalla katsella, että mistä päin tuleeko joku. Se oli autopommi, niin ei varmaankaan. Se oli varmaan siviili, joka poispäin juoksi. Tai no, ei nyt siviilitä siinä vaiheessa on. Mä hoidan rautista ekana, kun se on medikki. Ei vittu, mua menee itsellä tajua, pakko ehtää itseäni. Voi ei näytä hyvältä tuo meidän aseistettu. Ihan ja multa loppu medikaikamat muutenkin, voi vittu. Mitäs rauttis me on tossa? Tornikettejä joka raajaan, saatana. Niin. Saattaa lähteä taju kohta, mutta mä paikkaan nyt sitä. Jukurtti on back. Okay. Paikkaan rautiksen päätä. Mä rupean tota jalkaa.
TPR:ää sille, että tarvitsis saada niin jo. Mä pistän sieni suhun. Rupeeksä pumppaa vai? Joo, mä rupeen CPR. Mä hoidan noita jalkoja sitten. Mikä vieraa tilanne on? Piers tarvii CPR ja vähän pandakia vielä. Mä pistän CPR. Okei. Sillä on jo, sille tuli pulssi. Pulssi on. Mitä mä annan piikin sille? Mä pandakajan sen jalkoin. Eiku niin joo, voi vittu. Ei voikaan antaa piikki. Tarvii mä laitan saliini rautiksella. Tarvii saliini jo vieressä. Okei, sitten kun ollaan saatu stabiiliksi, niin sen jälkeen sitten 360 astetta. Joo. Sieni kattoo vestiin. Mursu kattoo norttiin. Ja Pate kattelee sitten sauttiin päin. Joo. Mitä mä katon norttiin vai? Joo, pidetään semmonen 360. Käyttäkää talokattoa hyväksi. Mä vuodan sitten vielä, että joo, paikatkaa ittenä toki ensiksi. Ei, mut kun mulla ei oo enää tarvikkeitakaan. Mä tuun paikkaan. Näin mullakaan olla pahemmin enää tarvikkeita. Joo, sen takia mä nyt rupesinkin paikkaamaan rautista, että jos se vaikka pääsis joskus sen. Katsotaas mitä autoissa, voidaanko sieltä ottaa jotakin? Tässä aseistetus on. Joo, täällä on pandakeja ainakin aseistetus. Mä menen tuohon Eastiin tuohon pikkukukkulalle. Kato siihen treensiin. Joo. Perkele! Joo, vieras. Noniin. Rauttis on back. Siis rauttis heräs, niin. Joo, mä olin niin tuo varmaa, että täällä mitään tapahdu. Ja just sopii vasta, kun se... Mä otan yhteyt komentoa. Kun Jim koski autoon, niin futum! Ah, sakra plö. Patonki kutsuu komentoon. Toi meidän tiedonantaja autoon oli asennettu pommi. Hän räjähti sen mukana ja me otettiin pahaa vahinkoa itse. Ennen kuin tämä tapahtui, niin hän antoi meille tietoa, että meistä pari kilometriä vestiin kavyä moustapassa olisi... Hei, täällä on videokamera. Pokoha... Tässä mun vieressä. Olis Pokoharamin tyyppejä. Tekemässä heidän rekrytointimissiotaan. Tuuks Rauttis auttaa? Jaa, mitä? Me ollaan tässä paikkaillaan vielä itteemme. Sano sit, kun sä oot noin kädet hoidettu, niin mä otan ne torniketit takaisin. Me pystytään kyllä jatkamaan sinne, jos... Joo, ota vaan. ...niin toivoon. Saanko mä morfiiniinkin? Jaha. Joo. Tosta. Hetkinen muuten. Mahtaakohan päkki käydä siihen? Patonki suorittaa. Loppu.
sit tuolla on humveessa aseistetussa on sitten lääkintätarvikkeita, jos... Joo, mä huomasin, että siellä on aikala ja... Joku. Joo. Jukurtti kuule. Täällä kukkulan päällä tässä on tosiaan videokamera osoittamassa autoa päin. Mä tuun kurkkaamaan. Jumalaut. On varmaan niitten hullujen tekosia. On. Kato johonkin semmoiseen suuntaan, mihin joku muu ei kato. Joo. Mä niin jo piti hypättää katolla. Ai täällä on portaat tän ylös. No. Moi. Pitäis varmaan rengas paikata tuosta autosta, jos mistä jonkinlaista paikkaa, että sitten jää vähän ympärillä. Joo. Kaikki on vissiin nyt pystys. Joo. Kyllä vain. Joo. Kuka siellä, joka ei ole katolla? Vieras. Joo, vieras. Pystytkö sä paikkaamaan renkaat tosta kummerista? Selvä. Se on tarjottu vararengas siitä avolavasta. Käytettiin yksi vararengas siihen. Aidan hyvin. Joo, niin käytettiin. Ja toista vararenkas meillä ei varmaan tainu olla. Kattokaa ne talot, että sattuisiko täällä tiedonantajalla olemaan mitään vararengasta jossain siellä. Saisko siitä räjähtää näistä autosta? Ehkä. Ei. Ulos vielä. Ei täällä ole mitään. No nyt on vähän kinkkinen tilanne. Kysy kommandantilta, jos sillä olisi jotain. Mikäs täältä tulee? Lordi Istimille. Nummeri. Säly. Collins, hyvää päivää. Mä luulen, että tää ei oo semmonen roolipelimomentti, niin jos sä vaan otat sieltä sen renkaan pois. Varannu, että ei jää... Ei sit niinku kuulu kyllä yhtään mitään. Älkää vaan menkö sen taakse tai eteen sitten, jos se pakittaa. Tällä hetkellä muutenkaan. Sieltä tuli rengas. Noniin. Päivää, Collins. Mä pahoin pelkkää, että tälle ei ajeta paljon. Tässä on moottori punaisella. Pahoittelen, mutta nyt Collins kuiskuttaa ja katsoo.
hyvin, että nyt käytetään sitä ääntä. Niin, että otatte tuo auto tosta noin. Me ollaan tämmönen... Tuliko tulkittien mukaan? Me oltiin hakemassa niitä vihollisia ajoneuvoja, mitkä huomasitte. Saatiin käsky sitten, että tuodaan teille toi ajoneuvo ja me aletaan fiksaamaan tuota tosta. Okei, no niin, tämähän kuulostaa oikein mahtavalta. Joo. Me kiitämme, me kiitämme. Pojat ajoivat tosiaan oikein tästä. Äsken. Joo, ota sä mitä saat, mä otan lopu. Joo, huomattiin vasta jo neuvo-ongelma tossa. Vähän myöhemmin, kun oltiin oltu kommentoa yhteydessä. Hei, me kiitetään ja työn iloa. Varoka. Satana, kun nää siviiliteemissä. Joo, nää ei osaa ajaa täällä kyllä yhtään. Noniin. Me noustaa sitten autoihin. Punainen avolavaa ja sininen aseistettu. Saatiin tosiaan näiltä hienoilta herroilta uusi hummeri. Collinsi on nyt kiintynyt tähän autoon. Toistaiseksi. Joo, jos hyppäätte siitä hetkeksi aikaa pihalle, niin Collins ei uskalla tulla pihalle silloin, kun sinä muitakin. Joo. Aivan, Collins on vähän tämmönen herkempi muukalaisillekin on olenne. Joo, se on vähän tämmönen. No niin, mikähän nyt helvettiin tästä, niin ei mukana enemmän. Inventori on vähän vajaa. Joo. Aina ei voi voittaa. Hei, otetaan niitä lippaita vielä alta ja tossa toisesta autossa on tossa eri lippaita. Joo, totta. Joo, niin vaan. Omia on. Tässä on kaikilla vähän ajamisen suhteen ongelmia. Pakko oireita. Joo. Niitä laatikkolippaita voisi katsottaa pari. Se on sit siinä. Mä otan laatikkolippaita. Mä sain ne jo kaik. Autettua heitä. Mitä? Kantamaan tavaraa? Ei tarvii enää auttaa. Saatiin kaikki tarvittavaa. Ei tarvitse auttaa. Tarvitse auttaa. Suutui jo. Ei, mä pakitan tätä vähän tiekkoja sitten. Au! Ai jaa, sä menet kiinni. Mä sanoin et tota. Mä pakitan pois tiedät tota. Raportoitteko sä kommentoin vielä tosta kaupungista tuolla Westissä? Tuossa sisällä rautissa laitetaan niitä juttuja. Joo, tosiaan. Raportoitte. Saatiin uudet käskyt. Noniin, hei toi. Me saatiin uudet käskyt nyt sitten. Et tosiaan mennään tarkistaa tää tilanne, mitä toi tiedonantaja meillä kertoi. Eli edetään tonne Westiin päin kaviä mousta pahaa. Katsomaan, että mikä tilanne siellä on. Onko se nyt tänne vai? En mä pistä kamaa sinne, tuo toinen on täynnä. Voisit varmaan ilmoittaa, ettei ne jätä sua tänne. Hetki, mä pistän kamaa tähän toiseen autoon, kun siihen ei mahu. Tää on kyllä legioona hitain lähtö, mitä mä oon ikinä nähny. Mä lautta pojat, ettekö te käyny bootcampillä? Onko meillä tarpeeksi, tarviiko meidän kaikkea ottaa? Ei meidän kaikkea tarvi ottaa. Et jatketaan nyt vaan jo sitä matkaa. Tikkaat on ainoa, mitä tossa on. Kun sininen piti mennä tonne. Toi rauttis hyppää jo. Hummeri kyytiin, päästään jatkaa matkaa. Ihan sekka. No kyllä kavullaan katsotaan. Näpytys kuuluu. Missä teidät on koulutettu? Normandiassa. Ranskassa. Näin mä. Noni, lihajuna liikkuu. Vesti suuntaan. No, Westin suuntaan, eli toiseen suuntaan. 180.
piirteli sulla karttaa, tommos pientä sinistä viivaa, mitä voit seurata. Joo, en mähän suoraan sitä seuraa, niin pääsee teitä pitkin. Ja mulla on vähän vapisevat kädet jostakin syystä, että varmaan toi sirpaleet vähän aiheutti jotain pientä tärinää ja PTSD:t. Pystyn piirtää kovin tarkkaa viivaa. Päästään siviiliauton takaa ohi. Se on tyhjä. Noi! Ja toi siviili. Tossa olisi renkai. Halutaan ottaa. Ei me tarvit niitä renkaita nyt enää tässä vaiheessa. Hm. Vielä. Nää toiset kaverit jäi korjaamaan autoa. Eli mitäs me siis ollaan menossa sinne tekemään? Me ollaan menossa tarkistamaan, että onko tämä tiedonantaja tiedot totta, ja jos on, niin sitten me autetaan näitä siviilejä, jotka on siellä nyt tää siviilitiellä. Boko Haramin uhan alla. Bolo Hassan. Bolo Hassan, niinhän mä sanoinkin. Polo Hassan. Boko Haram. Se on Bolo niinku toi tyyppi, kenellä... Ei ku vittu, toi tyyppi, kenellä puhuttiin, oli Bono. Mikä Bolo? Bono. Siviilitien reunassa. Antaa olla. Hän näyttää iloiselta. Ja sit se yhtäkkiä vetää RPG:n taskusta. Se on varmaan se, joka oli paskonut ne renkaat siitä yhdestä pikavista. Mhm. Tais pakat itteensä. Tää on kyllä yllättävän hyvää treeniä, tommonen kyykkykävely. Mhm. Siviiliauto takaa. Jesus. Oli kerennyt mennä 20 minuuttia klipistä täyteen. Törkeetä. Kuis pitkä sen matkaa on? Joku 2,5 kilsaa. Me ollaan jossain tässä välissä. Pateo on vähän piirtänyt. Piirtänyt mitä? Pateo on piirtänyt karttaa. Mitä se on piirtänyt? Kauneuksia. Mä huomasin joku, että säkin oot vähän piirtänyt. Mitä? Minä piirtänyt? Mitä teen? Sulla on todisteita. Kun mä laitan hiiren siihen päälle, niin se lukee herjuku. Okei. Okay. Jos se ei ole todiste, niin mikä? Ei oo ilmoipidellyt. Mitä se tarkoittaa? Pidellyt. Kosketellut ilmoin. Miksi niitä pitäisi kosketella? Miksi se on huono asia, jos ei ole kosketellut? Näin jonkun auto ajavan tuonne vasemmalle, missä näkyy. Joo, ja oikealla tie ajanut kanssa kaveri puuhun. Joo, se oli vähän niinku, olis ollu lava-auton perästä niinku seisomas tyyppi.
jotain sinne päin, niin kun seiso auton yläpuolella tyyppi. Jos mä näen jotain vihollisia, mitä mä huudan? Kontakti. Kontakti ja sitten ilmasuunta. Selvä. Tai sit vaan edessä vasemmalla. Jep. Siviili tulee lujaa edes. Siviili vasemmalla. Joo. Näyttääkö se teidän mielestä tutulta sieltä kameratyypiltä? Ehkä. Ei ainakaan siltä kiikarityypiltä näyttänyt. Okei. Okay. Olkoon. Nää kaikki näyttää samalta. Hei. That's racist, you know. Vaatteiden puolesta ainakin. Eikä oo. Me ollaan muuten nyt tässä stop and watch. Joo. Ja mä ajattelin, että koetais taas kattoo, jos me lähtäis tonne seuraavalle mestalle. Mieltä. Eikä armaa. Joo, pysähdytään hetkeksi, katsotaan jos me saatais täältä scoutattua tonne. Siviili kävelee tähän suuntaan. Hississä. Okei, toi... Sininen ja toi Sian ja Pate ja Rautis, käykää scouttaamassa. Löytyykö hyvä scouttauspaikkaa, mistä me nähtäis asioita? Ole hyvä. Vai onko sulla itsellesi paremmat kukulaerit? Pääntä kovemmin. Vai onko sulla vaan, onko sulla itsellesi joku paremmat okulaerit? Ah, mulla on joku vektori. Noni, sä voisit sit varmaan mennä. Ei, mä annan teille. Jaha. Sä saat mun kiikarit sitten ainakin. Jees. Tän scouttausoperaation nimi on sitten operaatio lihakilpi. Lupa suorittaa. Aha, just. Missä suunnassa se on? Se on niinku... Niinku tuolla suunnassa. Tästä ei näy niinku mitään muuta kuin rakennus ja seinä. Joo. Tarvimme vähän lähemmäksi. Tarvimme vielä tuohon seuraavalla. Näkeekö operaation lihakilpi yhtään mitään hyvää paikkaa, mistä meillä olisi hyvät spottausmahdollisuudet? Me siirrytään tähän. Pikkasen lähemmäksi nähdään tosta todennäköisesti näkee tästä kukkulat, mihin me nyt mennään. Niin. Kuitti. Ilmoitelkaa sitten sijainnistanne ja kun ootte sinne päässä, niin me tuodaan autoa vähän lähemmäs. Joo.
Ei tästäkään näy mitään. Ei, samalla lailla. Karttaa merkitty, missä me ollaan, mutta ei me tästäkään nähdä vielä muuta kuin rakennuksia. Kuitti, pysytelkää siemet, voidaan autot lähemmäs. Että ei mitään enää. Ei enää muu kuin rakennuksia, mutta ei niinku... No. Ei ajoneuvoja, ei mitään ihmisiä. No, tulee vähän huonot vipat nyt tästä kyllä. Sitä vois tykki vois varmaan katsoa vähän ympäriinsäkin, että ei tuu mistään kyljestä tai mistään. Joo. Tykkimies skannail vähän ympärille. Mitäpä tehdään? Toi sininen voisi lähteä liikkuu vähän eteenpäin. Tuohon seuraavalla kukkulan vai? Joo, mutta ottakaa auto. Saatte siitä suojaa tarvittaessa. Kumpi auto otetaan? Ottakaa ihan tää aseistettu. Menoks. Jatkakaa tosiaan siinä offroadissa. Haistelkaa mitä näette ja ilmoittakaa. Jos teitä kohti avataan tuli, niin teillä on sitten myöskin lupa ampua takaisin. Kuitti. Varokaa sitten miinoja tai jotain. Vastavia. Joo, niitä saattaa täällä olla, ja niitä ei ihan helposti nää. En tiedä, olisiko niitä täällä maastossa keskellä mitään. Mistä? Ei välttämättä. Ei välttämättä todennäköisen. Joo. Älä sitten siis sisällissodan aie käsi. Mutta ei välttämättä. Niin. Niin semmosia olisi, niin ne todennäköisesti olisi meidän tiedossa kyllä. Tuo. Niin, ja vaikkei tiedettäis tarkalleen missä on, niin tiedettäis et on. Mitä? Missklikki. Missklikki kuulemma. Kaksikin sellaista. Kuitti. Me tullaan punaisen kans peräs. Joo, piirrä sormi pois liipasin. Siviilinortis. Siviilinortis. Yksi siviili nähty juoksemassa kauemmaks eastiinpäin kaupungissa kylästä. Juoksi niinku poispäin kylästä tonne eastiinpäin. Toi misfire tulee kostautu kyllä. Se voi olla, jos siellä Olivia oli siinä, niin nyt ainakin tietää, että me ollaan täällä. Joo, tietää, että joku, jolla on vähän isompi pyssy, niin on täällä. Ja kun se tiedonantaja kerran sanoi, että ne ei ole mitään kevyestä aseistettuja. Mm-hmm.
Se ei kyllä sanonut, että kuin monta niitä jätkiä on, mutta mä olettaisin, että niitä on aika monta. 2 koodillista. Ainakin. Ei voi oikein olettaa mitään. Olettaa, että niitä on ylivoimainen määrä. Okei, jatketaan kylää päin. Ajetaan autoilla ihan sisään. Mennään Sautin puolella olevasta tiestä. Käytetään hummeriarmoreita hyväksemme. Katsotaan mitä tapahtuu. Joo, näissä on hyvät klasit. Näistä ei ammu ihan heti läpi. Niin hittaa. Pysähdytään siihen ensimmäistä talojen kohdalla väliin. Niin hittaa, kun päässä. Ei edes vähän pidemmällä. Edes näkyy aseistettu henkilö. Tähtääksä teitä? Ei vielä. Ei vielä. Se näki meidät lähti juokseen. Juoksi westiin päin muurintaa piiloon. No okei. Okay. Siinä offroadi tuolla edessäpäin. Aseistettu offroadi. Näkyy vaan keula. Nokka vaan näkyy jo. Ajakaa vähän eteenpäin sillä, että näette sit tieltä. Katsellaan rautis näitä sivuikkunoita. Joo, vestissä, vestissä saattaa tulla tietä pitkin jotain. Kääntäkää hummeria sitten vähän hei, seinään kiinni. Eastissä päin oli 2 jätkää meni just ohi. Eastissä päin oli talon sisällä jotain tyyppejä. Tuitte. Korjaus kadulla. Kaikki muut paitsi kunnari ulos. Kottele sää sinne North ja Northwestiin. Kunnari. Mm-hmm. Joo, tuo katu tuossa, niin siellä meni 2 jätkää katsotaan siitä läpittä. Vieras voisi vaihtaa itseasiassa kans punaiseen. Niin täällä näkyy ne 2 tyyppiä. Joo, sieltä meni 2 tyyppiä jalan. Kurkas Nortissa muuri vierestä vihollinen taistelija. Kuitti, kattele siihen suuntaan. Pääseekö näiden talojen katolle? En muista, pääseekö katolle. Taitaa päästä, joo. Joo. Punainen vois mennä sinne vähän kattelemaan ja haistelemaan. Takaa oli. Yritäänkö sitä hyvää? Mä sieltä osaa. Joo. Mä siirrän vietän toisen hummeri vähän tohon kannerin suojaksi. Se osoittelee ainakin. Onko se tuli vapaa, jos mä näen sen vielä? Ei ole. Tämä selvä. Hohohohoho! Okei, tuli vapaa. Tuli muuri ylittää. Joo, tuli vapaa meitä päin ammutaan, nyt on tuli vapaa. Ammuttiinko meitä päin? Northwestissä, joo ammuttiin. Mut ammuttiinko meitä päin? Ammuttiin! Mua okay. Päin ainakin ammuttiin. Okei. Okay. Mitäpä tehdään? Tota. Lähdetään clearaamaan kylää. Kuka lähtee mihin suuntaan? Tosta ei Southwestista päin muskellaan. Mä olen kuulevinasta Northwestista ton muurin takaa. Eikö niin Northwestista? Tarttääkö me rikkiä? Ei, patehoit. Okay. Lähtisikö sininen ja joku sitten? Onko sulla morfiini? Kyllä.
sininen ja jogurtti lähtee. Varmaan täältä meidän takana tossa. Ja. Samaa mesta. Sieni mies kattoo. Mursu. Outpatee. Rahataanpa sitten yliikkaana täältä vähän tästä reunalta pois. Juu. No sit kun oot valmis. No meni. En ollut valmis, mutta nyt mennään. Joo. Saadaan vähän paremmin hoidettu. Se ampui just se tuolta Northwestin sen ulkona. Pahemmassa paikassa. Nyt kyllä veitsi siihen. Tippuiks? Rahan sanoo alas asti. Pate. Ootteks te katolla jossain? Olisin ottanut sen täältä alhaalta, mutta no joo. Mä sen voi silläänkin. Mä katon sykkeen ja CPR. Joo. Oletteko se katolla jossain vai? Ei me tulla alas katolta. Toi rauta vaihdas itses punaiseksi. Jaha. Ja sitten kun Mursu saadaan takas ylös, niin Mursu ja Pate, niin vaihtakaa teki ittenne toi siniseksi. Sua ylhäältä. Mitä piti tehdä? Vaihtakaa ittenne siniseksi, Mursu, Pate. Jes, elikkä punainen jää tähän ja tarvittaessa te siirrytte sitten, mikäli teille ei tästä ole hyvä ampua, niin siirrytte oman makunne mukaan sopivaa ampumapaikkaa. Ja me lähdetään nyt sinisen kanssa clearaamaan kompleksei. Liikutaan tästä nyt ihan ensimmäiseksi Eastiin clearaamaan läheiset kompleksit. Joo, siellä, oli, siellä ne Mursu oli ne, rauta oli ne kaksi nähnyt siellä. Siellä saattaa olla jotain. Silloin kun me ajattiin tästä ohitteen, niin meni nurkantoon. Joo. Yep. Mä näen vähän epiemorfiinia sun. Ota tuolta autosta. No niin, ja siltikin vaan. Juu, siellä on. Tää pandakin. Me yhtenä ryhmänä vai? On, siellä on yksi basic ja yksi packing näköjään. Vähän turhia. No siellä on kyllä kaksi first aid kittiä, mut eikös niitten pitäny muuntuu niin joksikin? Ottakaa siihen first aid kittiin. Northwestissä, rakennuksen katolle. Oli. Juoksuaskeleita. Clearatkaa toi kaksi kerroksena. Nortissa tuosta tien ylitte vasalta oikealle meni tuo yksi aseistamaton siviili. Eli tonne päin, missä tuo auton keula on. Tää on kans clear. Mä en sitten nortisti tässä ottiin nää oikein kunnolla. Tai saa katsottua. Jep. Tossa suunnassa to, justiinsa mä en saa kunnolla katsottua. No, käännänk mä ton auton toho? Katso sinne päin, siinä. Selvä. Siellä oli se... Vittu, tää ase potkii ku 10 muulia. Edeltä.
Mennäänkö me tosta yli vai? Joo, heittäkää savut sinne pihaan ja mennään siitä yli. Vieraskin yksi kompleksi, joo. Clearataan se nyt sitten vielä. Kaapa sen nortin sen nurkan taa, ettei tuu enempää. Joo. Menkää Pate ja Mursu te clearaatte sen, mä katon ettei nortistuu. Siellä south-päädyssä kompleksii siellä nurkassa. South-east nurkassa. Kuulitteko, että south-east nurkassa? Joo, on joku nyt tässä nyt. Hei, se auto lähti liikkeelle. Ampuu ja ampu se. Joku, onko kaikki ok? Kaikki ok. Puitti. On kyllä ihmeissäni, jos se tosta herää vielä. Haisi autopommilta. Sitä se saattoi olla. Mitäs, tulkaa loput sinisestä tänne muurin ulkopuolella mun lokaatiolla.
Onko toi sää? Jokainen vois kattella sitten Westin puoleiseen kompleksiin päin. Saatiin intteliä, että siellä on kaikki polohassami-tyypit. Seis! Seis! Sivillä ei oo meitä päin. Liikkumatta. Seis! Otitteko pahaa jälkeen? Seis! Ei, vakava. Seis. Nää siviilet ei tottele, ne juoksee vaikka kui huutaa seis. Ei varmaan auta tottelkaan. Nelisen siviiliä häipy tästä kaupungista. Joo, heitä häipyy täältä. Sen takia, koska täällä on vaan näitä polohasamin tyyppejä. Katsotaas, missä mallis tää on. Ei mitään. Koitais laittaa tää auto silleen, että tän näkee ton Westiin päin vähän paremmin. Selvä. Melkeistään ton toisen hummerin viereen. Toi hyvä. Toi. Varsasaksit siitä renkaita. Jep. No niinpä tietenkin. Näkö siitä on jo. Me tullaan ton offroadin vierestä pihalle. Iisti puolelta. Selvä. Saattaa olla autopommi. Joo. Älkää kaikki yhtä aikaa menkö sitä lähellä ainakaan. Joo. Mennään yksitellä siitä ohi. Tulkaa takas sitten autoille päin. Jumaa vitu lauta. Tulkaas kattoo tätä gearia täällä. Mitä siinä on? First aid kitti, medikitti, toolkitti, smokki, chemlightti. Ei ole tarkoitettu meidän otettavaksi. Ei teoksella ole aika jokaista siviiliautoa tyhjentää inventorista. Ja 4 tyhjää backpackia. No siinä muuten on noin paljon kamaa. Ne on kuppivehikleit. Hei, jatketaan sitten Westiin päin. Joo, jatketaan Westiin päin ja punainen voi siirtyä sillä, että näette sitten tän Westin puoleista kompleksia hyvin. Kuitti. Voisitte melkein ajaa vaikka tietä pitkin jompaa kumpaa joku meidän tulosuuntaan ja mennä sitten kaupungin ulkopuolelle pitää overwatchia tai sitten ihan tietä pitkin jatkatte. Selvä. Tarkistakaa sinne lippaa tilanne. Puolessa välissä. Okei, niin. Mappi sanoo, että tuolla offroadin vieressä olisi pointti. Se on vähän riski mennä sieltä kyllä, jos se on joku pommi. Se on sit tuolla northwestin puolella, jos seuraava on. Mä sanoisin, että hypätään aina. Okei, mitä kautta se käski mennä? GPS näkyy. Oikea Ctrl M. GPS tulee päälle. Ai vaan. Joo. Ammuttiinko meitä?
Mitä hajoo? Mä en kuulu oikein mitään. Joko mä olin näkevinä vähän niinku Tracerin. Varmaan joku ötökkä. Joo, ois mennyt vielä eteenpäin. Onko? Kuulostaa siltä, et ne löys ja paljon. Näyttääks tuo siviili tutu tuolla edes? No tässä lähellä pyörineeltä. Tossa edespäin on nyppylä tuossa nortissa. Joo, sinne vai? Joo. Wow! Miks tää nyt? Noin. Vielä eteenpäin mennä. Tano, tässä on tie, ei varmaan kantsi ole keskellä sitä. Ei kannata, ei. Onks tää kui huono? Tää oli hyvä toistaiseksi ainakin. Selvä. Pysy sitten kuskin paikalla kumminkin. Siviiliurali. Westist laukaus. Northwestist. Toivist. Meitä ammutaan. Teillä tuli vapaa. Rautis kuskin paikalle. Mä olen. Mä taaksepäin. Lujaa. Mä en sit näe taakse pätkääkään. Kaasua vaan. Siinä on hyvä. Keskustassa ajoneuvo.
Joo, me kuultiin, että joku hyppäs ajoneuvo kyytiin, niin kattelkaa, ettei täältä lähde mitään epämääräistä pois. Northwest. No jos hiukan eteenpäin, oikeeseen tuvisto. Pysy. Hiukan eteenpäin. Lähemmäs noit kiviä vai? Odotas hetki. On toi joku iso rynkyti näköjään. Mennään se eteenpäin jonne. Tonne muurin kulmalle. Onko käänny? Vähän vielä eteenpäin. Tähän tialle. Seuraava muurikulma. Eteenpäin. Tippuiko sieltä sisältä? Stop. No meistä vestiin 282, siellä on siviili just juoksee pois. Mä käännän tätä hiukan, et mä näen kans ton tai no tossa on kyllä tuo peili eessä, mut mä näen silti suurimmaks osaks northeastiin 81. Selvä. Joo, vois mennä taaksepäin takas tuon muurin taakse, kun tuossa on opin näköjään suoraan takana. Jaha. Edessä, suoraan edessä, kalliolla, aseistettu. No, taaksepäin. No voi vittu. Siinä meni muuri. Siviiliuraali vaan. Oikeastaan voisi kääntää tän takas. Käänny. Noin. Stop. Hmm?
Seuraavaksi täällä on sitten Westin ulkomuurilla iso reikä. Missä sillä? Ei ole meidän vika. Valkoisia valheita. Vittu lataa. Just. Paino vittu lataa snappi. No niin, pakki päälle. Riittää. Vielä vähän. Suora puu takana. Ja mitä? Tää mun peili näyttää, että siinä on puu suoraan takana. Niin onkin. Tää on hyvä. Voisin oikeastaan pistää... Joo, speed limiter on. No niin. Speed limit 5. Mä jään vittu naamalle ilmestyy taivaasta jotain tyyppejä saatana. Immersion. Taisko tuu sydäri? Pieni. Siinä meni immersio. Joo. Suoraan edessä! Sekin tuli vähän niinku tyhjästä. Sen kompleksin southwest kulmassa tuli muurilta yksi tyyppi. Kuitte. Taas Uraali kuulostaa. Se ei ollut nade, se oli jotain isompaa. Niin olikin, tuolla savuttaakin tuo keskellä kaupunkia. Just. Yes, Red.
Mistäs? Fuck immersion näköjä. Jää kuin ne. Mä kuulen aksun jossain. Hei, tuo talo, jaa se on meidän. Mä ajattelin, kun sillä oli famasi. Oliko toi Intelin sijainti, niin oliko se toi... Joo, se on noi koordinaatit, mutta tuliko... Kun tossa pöydällä oli joku... kirja, ottiko se kukaan muu sitä? Ei, kun siis mä poimin se. Tuli Intel Found, ja... mut sitten ei oikein näy mitään. Joo, on pelkästään, että Founder Kajua Mustapapai Herjuku Intel Kirjanen. Joo, eletään siinä, että se antoi meille koordinaatit tonne. Toi, palataan sitten autoille. Ajakaa se hummeri sinne samaan paikkaan, missä me lähdettiin liikkeelle. Kokoontaa siellä. Kuulostaa siltä, että Zeuksella on paskaa aikaa. Niin kuin mäkin kuulin sen pari kertaa puhua. Joo. Sitten taas vähän vauhtia tähän. Howdy. Se on mikä on ollut? Mitä? Ei helikopteri. Taas on meijä. Se on siis pahannut lumotaksi. Tos perinteli jätkiä ja sitten pistinen juoksee vaan karkkuja meillä huomattu niitä. Ulfors. Ne ei muuta ja ilmeisesti jostain tyyppejä. Niin just tämmösiäkin. Ja mä kuulin Herr Kommendantti jostain siis puhua. No niin. Meillä on vielä mahdollisuus jatkaa sinne, niin jatketaanko me sinne matkaa vai jatketaanko me alkuperäistä partiointia? Meinaanko siihen näkökulmasta farssia, että meillä ei mennyt hyvin vai tarkoittaisi meidän toimintakaan ei mennyt hyvin? Asia kuitenkin. Patonkin jatkaa. Loppu. Mitäs me jakaudutaan ajoneuvoihin? Ei mun kuskiks pitänyt mennä. Kun me vaihdettiin tiimejäkin. Ai niin jo. Miten se kaivaa sieltä? Oli puoliksi siviilitalon sisällä trenchi, niin pitää olla kiltti ottaa se pois. Totta, no niin. Lol. Joo, toi... Muuttaa sitä alkuperäiseen kokoonpanoon. Eli punaiseksi menee sitten tää meidän LMG-tiimi. Siinä on sitten speed limitteri päällä, mut mä pistin sen vissiin 400 kukoiti. Se resettaa aina kun lähtee ulos tai pois kuskin paikalta. Aa, eli selvä. Mihin päin me ollaan menossa nyt? mennään takas tonne Mianmiin päin.
mistä me lähdettiinkin tänne, missä meidän tiedonantaja oli. Mä laittelen meillä sillä aikaa karttaa vähän reittiä. Ja M2. Pätkäs. M2. Minekö? Komento. Patonkin kuulee komentoa. Kuitti. Me mennään vauhdilla. Joo, kommentoilta tuli käsky, että meidän pitää päästä sitten illaksi vielä kotiakin, niin alkaa aurinko laskemaan, niin mennään sitten ainakin minimissään 60 paikan päälle. Roger. Tää palureitti nyt tosta onneksi oli tyhjäkin jo niin edestä, niin ei tarvitse niitä varoittaa tässä matkaa. Kyllä mä vähän luulen, että niitä voi olla silti. No si, jos se uskaa, että jos komento käskee mennä lujaa, niin ei niitä silloin oo. Suoraan sanoen en luottais. Kun me jo nähtiin, että autopommi melkein tiputti meidän kaikki. Ja melkein. Ei rautus, pistääks muuhun vähän muuta saliin? Niin... Selvä. Sano itse asiassa, ellei sä bleedaa, niin sitten tuo... joo, päkki riittää siihen. Laita muukin sen jälkeen vaan. Selvä. Mä katon teidän kaikki kolme läpi. Te voitte pistää vähän yli 60 tota nopeusrajoitusta, niin toi saatte vähän kiinni meitä. Siviili tulee edestä. Sit vielä sieni. Wait a minute. Mulla on päkki. No. Mitäs vittu? Voi olla, että mä oon vuotanut liikaa verta. Jaa juu, a lot of blood. No niin, se selittää. Joko mä ajattelin, että... Poistiks peli multa sen vai mitä? Mut kyllä se mulla mukana on, eli... Jo en huomannut kattoo sun blaaditilannet. Vittu soikuu, mä rupee... Vähän niinku lipsumaan tässä medikin hommas. Olisiko meidän tarkoitus kulkea sitä meidän alkuperäistä reittiä ton sit poiketa siitä vasta tuolla intellisijainen kohdalla? Vai mennäänkö me suoraan? Komento käskee, että pidetään niinku, mennään suoraan tonne. Että okay. Meillä ei oo enää, ellei sitten uutta käskyä tule, niin tarvitaan tätä partioreittiä mennä. Okei. Okay. Eli nyt ollaan käytännössä taistelutehtävällä. Tiedustelutehtävällä. No joo. Se on aika hyvä tiedosteltua edellisessä kylässä. Mm-hmm. Joskus pitää vähän kovempaa tiedustella. Force Recon. Eiks mä aika hyvin osaa analysoida noit sun koukeroitas tuolla? Joo, osa. BRB. Jaha. Tällä kuumassa Afrikassa on pidettävä huoli tästä nesteytyksestä. Pysyykö meidän auto mukana? Väistin rekkaa, niin meni vähän. Joo, mä näen teidän. Joo, mäkin näen peilistä.
mä annan tää lopun 150 valuu ennen kuin mä pistän personal aid kitteen sun. Auto tulee edestä. Pikos meillä yö näkö kiikari. Näin. Ei kuulunut budjetti. Se tässä onkin just vähän ongelmat sen takia. Komentakaski meidän jatkaa matkaa mahdollisimman nopeasti. On meillä ajovalot. Juu, mut... No, pitkät... Meillä ei oo taskulamppuikaan edes aseeseen, niin... Mm. Meillä pitää mennä vähän vauhdilla. Fast in, fast out. No niin, tosta vielä sienelle päkkiä, niin sit mä voin bases vilkasta noit muit. Sitten olisi taskulamput annettu, jos kyseessä oli iltapartio. No, se on varmaan paremmin suunniteltu ja sitten kinuttu, kun semmonen tiedetään, että tulee eteen. Joo, mä luulen, ettei vaan komentoketju osannut varautua, että asiat eskaloituu näin paljon. Joo. Suitana poliitikot. Ja niitten budjettileikaukset. Nimenomaan. Kun mä en näe tonne... East by South East. En näe ajaa sinne suuntaan yhtään, kun aurinko peilaa tosta lasista. Kova. Tulin kiveen äsken PTR:ks. Jos pitkään tätä pitää... Tätä vielä ajetaan. Aika pitkällä. Ei, tässä ei ihan pääsessä 60 paikoittain. Mutta vihollisalueella on nyt se kartan mukaan. Joo, no, niin ollaan. Pidetään silmiä auki, mutta jatketaan kuitenkin vauhdilla. Et täällä varustuksella meillä ei hirveästi ole varaa sitten jäädä niinku taistelemaan mitään pitkää taistelua pimeässä. Me ei tunne näitä mannui, ne tuntee ne paremmin. Oltais paha salakynnes. Joo. No mulla sen kävi tuuri, et mä en päässyt käyttää kuin puolen lippaallista. Sitä aina otettiin laukauksia. Joo. Jatketaan matkaa. Mistä tuli laukauksia? En mä kuulu. Vissiin tuo punaisen jostain suunnalta. Se voi olla, että mulla sun iskeltelui niitä laukaukseksi. Mitä vittu? Kuulinko mä puhet? Joo, se oli toi tarempi auto. Jaa, no sitten. Tekin mäkin ajattelin, että varmaan ne saattoo sun yskäiset kuulla. Kuuluu tarpeeksi vaimeena, että ne voi luulla laukauksiksi. Samalla kun niittenkin puheet kuuluu vaimeena. Mut joo, siinä kun mä ammuin tätä famasia full auto, niin vaikka mä oon kuluttanut kuin puolen lippaallisesti, tää ase ampu hemmetin noppia ja potki 10 muulia, et mä ammuin kaikki ohitte. Famas on yksi Ranskan armeijan kauneimpia aseita, maailmankaikkeuden kauneimpia aseita. Kyllä se varmaan... Most practical plastic rifle ever made.
Kyllä se varmaan ihan käyttökelpoinen ase on, mut se jouko... Ei se kello ole ainakaan nää. Nää on ihan vitu paskoja muovi erääpäällä. Jaa. Nää on vitu paskimpia aseita. Alkuperäisen Einfieldin kanssa. No on kauniita aseita, mutta paskia käyttää. Sitäpä. Joo, kyllä mä voin... Mä oon vähän niinku tykännyt kyllä tästä. Tossa lähitaistossa ainakin niin oli jo tosi helppo ampua niillä. Joo, siis kyllä tää hyvin ampuu, mut sillä niinku IRL nää ei oo kauhean hyvin. Hei. Vihollinen kontakti. Se on tossa stop and rate kohdalla justiis. Pysähdytään tänne. Ei, pysä siihen. Pysä siihen. Kaikki sit vaan pihalla. Mä arvasin, että tää venuis. Laita äänenvoimakkuus ilmaa. Oho. Mitä sen on muuta kuin venukka? Zeus saattaa olla siellä kuuntelemassa, että kuuluu, kuuleeko meidän metsästä puhetta. Tarkistakaa hei toi lippaiden tilanne. Saa repusti, paitos sarvii. Mä voisin ottaa pari. Jes, onks kaikki ready etenemään? Oota vähän. Oh. Joo. Punainen liikkuu nortis, ottakaa meihin vähän joku 20 metriä etäisyyttä. Itse asiassa joo. Ja sininen lähtee painelemaan eteenpäin. Käyttäkää suojaa ja kiviä hyväksenne. Ei me nyt tykkii ketään vai? Nyt ei jätetä. Jaha, terve kaveri. Hus. Eli mitä meidän pitäisi odottaa tuolta stop and raidilta? Siis... Aivan, joo, tosiaan vihollinen on toi... Me yksi jenkkien tiimi kävi kurkkaamassa täällä yläpuolella, niin sanoi, että täällä näkyy vihollisaktiviteettia. Eli varautukaa ampumiseen. Ensisijaisesti koitetaan ampua haavoituslaukauksia. Ja jos silti ampuu, niin sit ammutaan lopullisesti. Se siviili juoksee takas noitten luokse nyt, joka tästä meiltä luo tuli. Kyseessä on asettama ton kaveri, niin jatketaan vaan matkaa, mettikös. Niin, jos meittua ammuta, niin ammuta ensin niinku silleen, että jos se lopettais sitten, mut jollei lopeta, niin sit tapetaan. No kaksosestettua ja ne on makaa, ampuu päin, sot siinä rekan nuorispuolella. Ampuuks ne meitä kohti? Yks nousi ylös ja rupes ampumaan, vissiin teitä kohti, joo. Mistä radiokin? Ei me kuultu nippanappa laukauksia edes, kun radio särisi. Se nousi ylös, ampui pari kertaa, meni takaisin matalaksi. Rekkajonon nortipuolella. Tuli vapaa. Kää osuko siviiliin. Ei näyt silt. Sininen, jatkakaa eteenpäin ja mikäli näyttää hiljaiselta, käykää tutkimassa rekat. Koitti. Punainen, siirtykää parempiin tuliatusasemiin. Kattokaa te, mä pysyttelen täällä kauempana siltä, että se posahtaa.
Rekkojen ympäristö on clear. Kuitti, näettekö siellä mitään? Kaksi kuollutta taistelijaa. RPG:tä, miinoja. Auto kuulostaisi olevan tulos teitä kohti. Siviilirekka, tai mikä onkaan, pikappi. Se pyssäs, jatkaa. Räjähteitä, miinoja, RPG:tä, ohjuksia. Kuitti, jääkää vartioimaan sitä. Hyönäkö kiikareita? Nää jätkät on varautunut sotaan. Ei mihinkään kahakointiin. Älä kaiva vieras siihen tielle sitten, kun siitä kulkee kerran siviiliautoja, niin... Ei se pistetti... Eiku kääntyykö se pikkappi takaisin päin? Ei. Mene metsään. Okei. Okay. Southwestiin. Joo, se pisti ton... Trentsin tyyliin metri puolitoista tosta tiestä. Saiks sä mitään ohjeet vielä? Komennolta. Eiks sun pitänyt puhua radioon? Eiku Juvu oli tossa vieras. Alkoi äsken puhua. Ah. Autos vieras kaivaa. Rekoista 301 suuntaan näkyy navea ja jotain muita tavaroita. Joo, komennolta tuli käsky, että käydään vielä niissä varsinaisissa intelikoordinaatissa. Eli jatketaan tästä vielä Northwestin suuntaan. Sininen kulkee edeltä ja punainen tulee perästä. Leiri. Kiva tietä. Kyllä. Vähän pienemmälle ääniä. Mihin asti? Puolen väli. Alle, kiitos. Keskittykää nyt. Joo. Pidetään kevyes hölkästää meidän etenemiä, ettei pimeys yllätä meitä. Teltta. Jatketaan matkaa vielä koordinaateille kohti. Miks me oltu siinä jo? Sä tain ei ole toi GPS mukana.
En oo, ku tota... Okei, okay, PS tässä näin. Mä puhun jukulle. Varaukaa sitten, että onko täällä mitään ansoja. Tuolla näkyy jotain tota... Näyttää laatikolta. Joku bunkkeri. Siinä on hiekkasäkkejä päällä. Tai laatikoita. Joo, menkää tutkimaan. Sininen edeltä, punainen koukkaa oikealta. Puitti. Pysykää, pitäkää sinisestä taas se 20 metriä eteisestä. Punaisesta westiin, siellä kammoverkkoa. Siltä tsekkaa se laatikko. Sininen, liikkukaa ensiksi tsekkaamaan toi kamonetti. Punainen ottaa suojatuliasemat. Haisee kun mätä kala. Sipireitä. Pantti vakee. Älkää ottako panttivankeihin vielä mitään kontaktia. Antakaa heidän olla. Varmistetaan alueeka. Onko sä nähnyt tässä lähiaikoin niitä polotyyppejä? Tää täällä kaikki on vaan. Tää on helvetin iso kämppi tässä. Miks panttivanki sanoi, että on helvetin iso kämppi tässä kulmaa? Okei. Ei se mitään muuta tarkempaa tietoa pystynyt sanomaan. Ei. Jatketaanko sen eteenpäin? Jatketaan eteenpäin. Tullaan tähän takas myöhemmin. Tosi jotain kaivettuja asemia. Punainen, seuratkaa sinistä. Pysykää heidän perässä. Puitti. Näkö mahdollisia poteroita täällä. Kamonetti ja poteroita. Sininen, holdatkaa hetki. Punainen, siirtykää sinisen viereen ja liikkukaa yhdessä sillä lailla, että punainen kiertää oikealta ja sininen vasemmalta, että saatte hyvän pinsettiin. Tuohon saltisvihollisiin. Ne kattoo vähän tähän suuntaan. Aseistettui. Joo, aseistettui. Vilkuilee tänne päin. Tuli... Tuli mitä? Lätkäs. Tuli vapaa. Tippu. Tippu. Näkyykö? Kaivan tähän poteron, niin vähän suojaa. Nyt on kuollut. Tuli tuosta Northwestista. Ja mulla ei oo itsellä pandake jäljellä, mä oon vähän haavoittunut. Hoidossa.
Haavoittuneet ottakaa suojaa. Mitä? Vielä. 3, 2, 7. Mitä sulla oli joku asu? Hulssi. Ei tietenkään, CPR. Joo. Pulssi. Onks jäni stabiili? Onks stabiili? On. Mä vuodan, auta mua. Joo. Andake. Kai saat stabiili manna tossa ja morfiini. Kiitos. Kai, nyt sä pystyt ampumaan vähän paremmin. Okei, sieni. Pulssi. 120 eli aika korkea, mut se ei haittaa. Sitten epi. Vestistä. Saat vestistä. Töjä. Tästä morfiini, niin susta on ampumiseksi. Tai ampumaan. Siis toinen. Sieni pystyssä. Töi. Onks kaikki sinisessä pystyssä? Taistelu valmiit. Joo. Joo. Okei, okay, jes, jatketaan. Otetaan, mikä toi nuo poterosta suojaa. Hyödytetään se tässä samalla. Ja vestispäin meillä on joku tarkka ampuja. Eli vyörytetään toi potero tosta nyt. Vestistä vai southwestistä? Southwestistä. Wow! Aha. Siellä oli niitä, mitä mä sanoin. Vieras maassa. Okei, okay, punainen. Pysykää tätä sulkopuolella. Kattelkaa, ettei sieltä southwestista tuu mitään yllätystä. Hyvä. Rautapista hoitaen sitten. A lot of blood. Okei, okay, mä pistän tosta tonnisen menemään. Jaha. Dori, sit paikata. Sä otit kyllä aika lailla. Siellä kukkulan päälle liikkuu. Okei, sieni ja patene on siinä kans, niin me saa sieni kans turvaamaan selustaa tohon eteenpäin kivetyksellä. Selustaa. Siellä on vielä. Niin, niin. No, tiedät mitä tää tarkoitus. Okei. Aivan. Pulssi. Rauta auttaa. Rauttis on ihan kondeksessa. Rauta auttamaan. Ihan sekka, mä stabilisoin viera. Niin hetkellä, pulssi. Okei, no sä ole stabiili. 80 heart rate. Otetaan tota IV:tä. Okei, mä tuun. Sniperin sieltä southwestistä ainakin mäen päältä. Oletettavasti tarkkaampuja hoidettu southwestistä. Ja, unohtakaa edelleen rytiseen. Se oli joku eri juttu. Niin olikin. Mistä joo, southwestista. Nordista. Mä pistän suhu päkki. Nordista. Ai, joo, mäkin kuulin sen jostain tuolta. Toi. No mäkin mietin, että Nordissa se kuuluu sääni. Pistä samalla jukuunkin päki. Joo. Mäkin voi sitten kyllä auttaa, mutta... Juu, mä pistän tästä heti. Granaatti! Mulla on kyllä granaatti heti. No, southwestista ei ilmeisesti granaattia, mutta... Jumalauta, onko niillä nade heiti? No,
Ei oo, mä en kyllä pysy sitä sen ampuu tähän aika hyvin. Joo, tuli vapaa perentää taaksepäin. Au! Liitto takana. Tää koko ajan, mä koko ajan mietin, että tuli takaa päin Northeastista. Kuka hemmetti sanoo Southwestista? Minä, kun se kuuluu Southwestista mulle. No se ei varmasti, sulla on vittu kaiuttimet väärinpäin. Se oli Northeastissa koko ajan ja sä sekoitit meikä. No voi, no vittu. Niin lähdetään menee vai? Pump, Northeast. Toi, otetaan tää alue nyt ensiksi haltuun. Mä kahulta. Infoon komennolle tästä paikasta. Mene. Joo. Ottais kukaan muu sieltä edellisestä rekolta tota yökiikareen. Se on vedetty päähän ja jalkkaan. No. Joo, sit sä tarttit tosta tonnisen. Ja, wait a minute. Joo, en pysty käyttää päkkiä suhun tässä kohtaa, niin on pakko antaa. Liian vähän tota, joo. Joo. Kari. Sit tosta ja morfiini. Doi. Tarttee kukkaan muu medikaali. Missä helvetissä te ootte? Me ollaan täällä kamobunkkerilla. Ottis kukaan muu yökiikareen? Kun mä tos mietin, että olis varmaan tarvinnut pömmiin niiltä tuo Night Visioni. Mutta varmaan joku olis valittanut. Okei. Okay. Mistä joku olis valittanut? Et jos mä olisin pöllinyt niiltä sieltä rekoilta tuo Night Visioni. Mä ajattelisin, että se olisi ollut todisteen sekajoomista tai jotain. Sitä se niin, kyllä se vähän olis. Joo. Pöllikö ja joku? Ei mun tietääkseen. Sieni pölli vai? Mä otin. Ne oli siellä tyrkyllä. Tota noin. No, käytän. Näin. Mut varaudu sitten sotaan oikeuteen. Ai pysteet siitä, et pöllii terroristeilta. Kyllä. Tonnin laitteita. Kyllä. Okay. Jatketaan hei alueen sviippaamista vielä. Ei tos näkynyt mitään muu kuin joku kätkö vaan, missä on tavaraa. Ja ampumarata näköjään. Joo. Siinä oli se ansa. Ansa! Mähän sanoin niistä ansoista, että niitä voi olla. Alas. Tätäköjä kaikille. Se on fleeri! Nyt ne tietää, että me ollaan täällä. Niinku ne ei siitä ampumisesta vielä tiennyt, mutta voi ne tietää kyllä. No. Tuo näkyy vitusti pidemmällä. Ampuminen kuuluu aika hyvin kyllä. Niin. Ei se niin pitkälle näy kuin mitä ampuminen. Pistää moottori. Mä tein vähän tiiä. Kuulosti vähän siltä, että vihjeet. Okei. Käydään noutamassa panttivankit ja peräännytään rekoille. Onks kaikki kunnossa? Vieras maas. Vieras maas. Tuu vaan kantaa, mä pistän siellä pari yhden bandagen tosta ainakin. Vai pitäisikö pistää kiristys sitä, et vaan rajoihin? Kiristys sitä. Joo, mä kerkeen paikata sen sitten. Joo, mä laitan vielä tohon torsohoidakuntoon, kun sitä ei voi kiristää. Haataanko mennä panttivankit sitten? Heitä mun hurkulla sotaan. Bandage on. Joo, keskivartalo on vaan tarvis. Jalkaa vielä kiristys sitä. Koko ajan loppuun me meni kai. Joo. Me laitettiin sama. Joo. Tätä sattuu. Kansi sanoo, mitä on tekemässä. Jes, edetään sinne panttivangeille. Käydään ottaa ne vapauttamatta nyt, kun ollaan saatu aluetta haltuun paremmin.
Jumalaut, oli kyllä... Tippu. Joo, mennä. Olisin halunnut sanoa radioon, että vestit, eli jukulla iistissä. Me päästään ihan just vaan panttivangeille. Kuitte, vapauttakaa heidät. Ja jos sinne tulee jotain interaction-mahdollisuutta, että ne voi joinata meidän gruppiin, niin pistäkää se. On kaikki kuolleet. Fuck. Ei mahda mitään. Jatketaan autoilla. Mikä ne panttivangit tappo? No täältä tuli porukkaakin jossain kohtaa. Just, elinelistinä. Ja ampugranaatteen. Niin sekin vielä. Sininen, menkää edeltä. Kattokaa, että siellä ei ole mitään meitä odottamassa. Ja ottakaa vähän sprinttiä eteenpäin. Varmaan tarvitsis vilkaista, onko vieraalla syket. Jatkakaa matkaa, mä kato. Joo. Pysähtykää punainen tähän mua vahtimaan. Okei. Mistä päin sitä ammuskelua? Ollaan me kyllä varsinaisia supersoltui, kun meitä ammutaan ja tulee kipu, mut ei bleedaa ja sit se kipu lähtee myöhemmin. Pitäisikö noin tarvikkeet, niin ollaan kiviä jatkoa? Joo. Pitäisikö noita tarvikkeita räjättää jollakin, eikö siellä ollut raketin heittimiä tai jotain? Mä voin räjättää ne paskaksi, jos halutaan. Mitä joku sanoo? Hän kysyy tuolta netistä. Netistä. Joo, tuuppas rautissa. Joo. Eikö siellä ollut jotain muita räjähtejä? Ei mitään niinku itse räjäytettävää. Ai. Ai! Oh. Mommoka. Tää laukaus tuolla. Nordista kuuluu laukaus. Shit! Nordista kuuluu laukaus. Olitteko tää mun takana? Nord Eastissä. Mä oon ihan paska, lähtee tajuun just. Paikkaa sun jalkaa. Hoidetaan sut ihan ens. Mä paikkaan chesti. Joo, sä tarttet vert tosta tonnine. Verellä ei nyt ole väliin. Laittakaa vaan, että mä kuoro kuivin. Joo, et sä et kuoroina. Joo, hei toi nyt laita sitten autoille äkkiä. Me lähdetään pois täältä, tänne tulee Yhdysvalloilta tykkitulta. Voi vittu. Tonne mettikköön. Let's go. Onks punainen ok? Puna
mä saisin tonnekin pateon, onko? Tuu vaan. Nordi. Kaikki pystys. Joku meni vaan. No, ase tyhjä. Siellä on vielä edessä yksi. Mä otan Juku kantoon kohta. Ota vaan joku siitä kantoon. Mä stabilisoin sen ensin. Eikä, ota kantoon nyt kun täällä Mistä ota sinä? Mä otan tästä vangin. Noni, no. Heti kun mä saan sen stabiloitua tästä äkkiä. Pate maas! Vittu! Hetkinen, ammuit mä meijä? En kai. Katsotaan sitten. Multa pandake finitto. Eiks me pitänyt autoille juosta? Milläs juokse, kun täällä on suurosa maas? Ja bleedaa vieläpä. Onks Pate missä? Ketä on maas? Pate on siinä suoraan. Jaa, mua sattuu. Juku ja Pate on maas. Sitten otetaan kanto. Otetaan kantoa, mä tipun ihan just. Joo, mulla ei sit oo pandake yhtään. No sitten ainakin otetaan molemmat autoa äkkiä, että sieltä saa bandakeja. Joo. Molemmat siellä asehummeri. Joo. No hitto, me oltiin näin likellä. No okei, okay, meillä on vielä mahis. Saatan tippuu sitten ihan just. No. Joo, no. Release. Interaction. Load patient. Doi. Mä paikkaan Pateen. Joo. Basic ja packing. Joo, meillä ei oo elastisia enää. Pate on paikattu. Paikataas tästä äkkiä mursu. Mitä sä... Joku meni. Oi voi. No mä annan sulle tonnin se saliini, niin ettei ainakaan ai pahemmaks me saaks sä paikattu itses? Vähän sä yritän tässä. Joo. Laita Pateen saliin. Nyt. Sitten kun se animaation saanut loppu. Joo, mä pistän. Mikä auto sieltä tulee? Ja kato, onko siellä syke. Pate tossa. Mä ihmettelen, että missä se on. Pulssi. Nope. Mä pistän tosta 500 sen valumaan ja sit CPR. Mä olen varmaan... Sitten kun sillä on syke, niin lastaa se auto. Joo. Mä olen varmaan taas painanut jotain väärää nappia, kun mulla on tuo, että mä olen away. CPR. Puoli. 75. No niin, nyt lähtee tota. Valmis. Pulssi.
Dadi. Joo, ostaa se auto on sit saatu autoa soidettusta. Joo. Rautista, mursu vaan tähän autoon. Otetaanko me, jätetäänkö me tää toinen tänne? Jätetään se, ei me voida ottaa sitä. Okei. Okay. What is happening? Okei, okay, moi. Moi. Joo, kiva auto on sisällä. Ja sit sä voit hoitaa tota Rautis tota vierasta. Selvä. Kyllä. No niin, joo, kaikki on sisällä. Eliköhän ne taas sille kans tosta 500, niin parantuu edes vähän. Pitäisikö toi auto reiottu? Vittu, missä me... Mitä? Joku ruumi tarvittaa toi pitkän kannan varmiin. Ei. Aivan. Räjätetäänkö me tota autoa? Mitä autoa? Ei. Meidän. No. Ei meillä ole räjähteitä. No, sulla on sellaisessa. Patonki kutsuu komento. Patongin ryhmäjohtaja on kuollut. Mitkä Patongin nykyiset ohjeet on? Kuitti. Ja takaisin Fobille vaan. No. Koit nuo lahjaamat päijottaa. No olis ne. Joo, kun mulla on ne yökiikarikki. Kyllä mä täällä näen aijaa. No hitto, vieras. Pulssi. 111. Mut saliini ei valu. Noni. Onko pistikö se käteen, missä on, missä on kiristys sitä? Ei, mä poistin ne ensi. Siinä on kans pari sekunnin viiveenä, kun se näyttää sitä valumista. Joo. Tosta vielä 2,5 vieraalle, niin mä uskoisin, että se rupee menemään Samin alueelle. Toi. Päkkiä muihin. Vieras tarvii lisää saliini. Selvä. Oli sit taas puska kaikki kiviä, mä jarrutin turhaan. Ilmeisesti 7,5 ei riittänyt, eli annetaan vielä 500. Ai. Jep. Eikö sä osaa ajaa? Aja ite pilkkopimeensä. Mitä on pilkkopimeensä? Oliko mulla vaan asetukset? Sillä mulla varmaan asetukset. Kyllä mäkin näen aika hyvin. Sulla on joku metagamous asetukset siellä päällä saatana. Teillä on metagamous, jos se näkee vähemmän. Se on sitten illuusio. Asetukset, jos niin ei näe mitään. Jatko ne? Ei illuusio, kun siis tuo... Immersio. Kyllä normaalisti oppii myöpä.
Taas meiltä jää seinä. Mä vetän nyt seinää, kun puukkeista kulkee vai? Uskon huuteen joka jätkellä. Pitää nyt paikata kaikki sieniä. Pitää paikata jo lapin. No teillä on hyviä tekemistä sitten. Niin on, niin on. Muuta vieras pulssi. Joo, vieralla pulssi. Mä oon erillä. Toni. Sit mä voin antaa sulle päkkiä. Jalti. Joo, onneks näistä auton kyyris olemisen aikansa saa näistä kolareista useimmat on aika lievi. Teis iskona teikö voi... Mulla on jostain siis ovi auki. Joo, mä en tiedä miksi. Sen saa kiivaa osasta ulos. Niin. Backtriittaus puolesvälis, tää menee ihan vitun hitaasti. No eipä sillä mikään kiire. Hidaasti tuko backien käyttöön. Ei. Se vaan skaalautu sen mukaan kuinka paljon vahinkoa on. Se korjaa. Mitä enemmän hyötyä siitä ottaa irti, niin sitä enemmän. Joo. No yökiikarit on tämmöisissä valoisemmissa kohdissa. Mä näen jotain, kun ei oo puita antamassa varjoa saatanasti. Kivi siinä. Metsää puilta. Ei mahdu. Se on hyvä. Onko se tuvalo tehijät? On, mutta meitä ammuttiin viimeksi, kun mä pidin niitä päällä. Daddy, kaikki on tip-top. Jees. Joo, ne on. Joo, kyllä. Thank God for the back. Edessäkin, joo, siit. Misäs me nyt ollaan? 149. 149. No, mä vaan melkein merkkiä. Huhhuh, sopii vasti, kun tää rupee tosiaan tulee pimiä. Kyllä tää nyt vielä näkee, mut... Kyllä nuo etuikkunat tummentaa aika hyvin. Niin sekin vielä. Tuulilasi. Joo, kun nää on kerran panssarilasi. Tuossa on NATO oikeella. Voitko ottaa screenshotin sieniä ja lähettää, lähettää jonnekin mulle? Mä haluan nähdä, miten paljon sä näet oikein. Tänne night vision pois, niin, niin hyvältä. Jei. No vittu. Semmonen. Mission fail. Ja se olisikin. Mission failed. We'll get him next time. Vittu, mä en kyllä jaksais tota uudestaan tehdä. Mitä? Se oli hyvä. Siis hyvä missio, mutta se on sen verran pitkä ja rankka, et... No, mun mielestä tää meni aika lailla vielä niinku näiden lyhyimpien missioiden kohdalle omassa mielestä. Vaan 3,5 tuntia.